Saimaan norppa on yksi maailman uhanalaisimpia eläimiä. Sen kokonaiskanta on alle 300 yksilöä. Kevät-talvella naaras synnyttää 4-kiloisen kuutin rantakinokseen kaivamansa pesään. Pesän suojassa se imettää poikasta 2 kuukautta ja imetyksen loputtua kuutti painaa jo 20 kiloa. Norpan kantaa uhkaavat kalanpyydyskuolleisuus ja pesinnän häiriintyminen. Savonlinnan oopperajuhlien seuraava lastenoopperaprojekti onkin Norppa-ooppera, jonka tavoitteena on kasvattaa tietoisuutta Saimaan norpan elämästä ja suojelusta. Ensi iltansa ooppera saa heinäkuussa 2013. Saimaa on ollut norpalle ihanteellinen elinympäristö vuosituhansien ajan, sillä alue on rauhallinen, pedoton ja kalaisa. 1/3 Saimaan norpista elää Saimaan keskiosassa Pihlajavedellä. Pihlajavedellä voi nähdä perinteisen itäsuomalaisen järviluonnon piirteitä, laajoja selkävesiä, lukuisia saaria, karuja kallioita ja tummaa, auringossa välkehtivää vettä.